On se uskomaton takatalavi, ei voi muuta sanoa. En pannut turhaa talavirenkaita autoon. Täällähän on metri lunta. Mä meinasin laittaa ton akun, Setori akun latauksi. Setorihan on tuolla vettä siimeksessä, niin tuolla, niin minä ajan sen tuohon naveta eteen ja pistää akun siihen lataukseen. Mä ajattelin, että mä voisin siinä taavetin starttauksessa käyttää tuota Setori-akkua. Niin täytyykin ladata se huomista varten. Terrihän on tuossa. Tuo minä se ajoin silloin pari viikkoa sitten. Se toimii ihan hyvin, mutta toi pakoputkihan mulla siinä oli. Mulla pistiin siihen vähän, siihen pitäisi semmonen paisunta siihen pakoputkeen, kun mähän tein vähän väärin sen pakoputken, niin se tuota laittaa kontikseen. Se on muuten, siitä meni se käynnistin naru se. Siihen tuli niin kova vastapaine sille sille, että se tuota niin kuin potkasi tavallaan takaisin. Sehän alkaa Setorin käynnistys sillä, että niin painetaan tuosta taas toi, eihän se mene. Mene, jos kaasu pitää olla toi puolipuri, eiku pakkosyöttö. Täällä pistetään, tuo pannaan tonne noin, kaasu päälle ja sitten pannaan, tämä napsahtaa, kuuluu tommonen napsahus, kun minä painan tuosta napista. Noin. Sitten käsipumpulla pumpataan. Hetki. Mulla tässä on vielä tämä sähköpumppu avustuksena, niin tässä on tämmönen kytki. Minä olen itse tämän rakentanut, minä olen sähkömies, niin kun tämän pukkaa tohon noin, niin se lähtee tämä sähköpumppu pumppaamaan. Niin se helpottaa tätä käsipumpulla. Siinä ei varmaan tarvitsisi edes pumpata tällä kädellä käsipumpulla, mutta se lähtee heti melkein. Tuollahan se sakkakupissa näkee, että polttoaine liikkuu. Ja kuuluu tuommoinen narina, se alkaa mennä niin kuin läpi tuosta. En tiedä kuuluuko tähän, mutta niin se menee läpi tuonne takaisin tankkiin paluulinjaan. Sitten se pitäisi siitä niin, tuota, niin tärähtää käynti. Kokeillaan. Virta painetaan tosta päälle ja sitten vaan täällä on starttinappi täällä. Tuo se lukeekin, että käynnistys. Mulla on tässä ei ollut kytki vaan, nyt oli se, että ei ollut kytki ihan tarpeeksi pohjassa. Mutta käyntihän se lähti niin, että heilahti, sanotaanko näin. Sitten ei muuta kuin tästä vaan pykälää. Polttoainetta pitäisi laittaa pykälää päälle ja tuota niin menoksi. Nätisti se lähtee kyllä. Hetkinen, tässä oli akku, niin tuota tolla puolella. Kyllä tämä on aika näppärä traktori, tämä Setori. Mä pistäisin tohon ja Setorihan sammuu, kun pannaan tästä tämän tänne näin. Sen jälkeen vaan virta pois ja sitten mä yleensä käännän tuon valmiiksi tonne, että se seuraavan kerran kun minä tuun, niin ei tarvitse tuota sitä
sitä sitten. No nyt mä kyllä periaatteessa laitan tämä väärinpäin, kun minä ajattelin, että kato, täällä on tehty nämä mettätöitäkin. Niin, että mä laitan tästä, täällä se naputtaa tää sähköinen polttoainepumppu. Tuosta katkasin pois. Mä laitan tohon plussan ja maan tohon, niin sehän lataa sillä. Täällä mulla on latauksessa tää taaveti. Start-batteri, millä mä eilen taavettia starttasin. Se on varmasti nyt ladattu ja pistetään tästä tuota laturisetoori. Tänne. Se lupasi kyllä ensi yöksi taas semmoista lumisadetta, että tuo minä paan vaan tuohon ja tämän minä paan tänne. No. Ja sitten virta. Ensi yöksi lupas vielä semmoista lumisadetta, että boksa pois. Anglia ehtii vappuajelulle kyllä, mutta hyvinkin, en tiedä vaikka mikä vappu se on, mutta tästä jos tuota niin tapi vähän piuhaa, niin mä saan latauksen pää. Siinähän se lähti latailemaan. Mäpä tämä minun kytkimen nyt vielä varmasti tonne, että se ei vastaa mihinkään. Noin. Tähän vielä tuota niin laturin päälle vaneeri, jos se oikeasti ensi yönä sataa lunta. Joo, kyllä se nyt pukkaa sinne muutamaan ampeen. Siinä se saa latailla. Katsotaan huomenna sitten, lähteekö käyntiin. No ei siis käyntiin, se kyllä lähtee, mutta lähteekö taavetti käyntiin. Niin, se syy tuota tälle mun pakoputkivirityksellehän on se, kun mulla oli ajatus se laittaa tuolta alakautta, mistä se on niin kuin mennyt, että se tulee täältä. Niin nyt mulla on semmoinen suunnitelma, voi tuota niin, kuka tietää, niin tekisin tähän väliin se semmoisen paisunnan, mikä tuota, mihin se, että se toimisi niin kuin oikealla lailla. Siinä se nyt on. Tää on siitä hyvä vehe, että autoon pitää panna talvirenkaat, mutta tähän ei tarvitse laittaa edes kesärenkaita. Tällä pystyy kesälläkin ajaa. Ihan näin suoriltaan näillä samoilla teloilla. Joo, ei kai siinä sen kummempaa. Tuossa on mulla mehiläispesän kehiä. Säilössä. Mutta palaillaan taas seuraava video. Se on varmaan huomenna se taavetin starttausvideo.